Onko? Paina kappulaa. Tiedätkö, kun Grand Canyon on sellainen, koska vesi on kuluttanut sitä? Onko sun mutsispillo on sellainen, koska mälli on kuluttanut sitä? Shakki, Matti ja Teppo. Aha. Kiitos. Vihu neekei. No nyt tuolla katossa on mälliä. Oho, hoine. Mä tiedän, että sä haluat katsoa mälliä. Vihu, no kai mä laitan se sitten siihen saahana. Noniin. Ja nyt mä hyppään, Mistä me saadaan boosti? Miksi täällä kaikkialla on mälli? Mälli-riinoa. Lisää mälliä. No, ei tosta mitään hyötyä. Ei tässäkään. Eikö on tästä pikkusen hyötyä? Tonne pitäisi vaan päästä. Jos me No niin, laita lisää mälliä! Laita lisää mälliä! Hei, Laita sitä mälliä. Ei jätkä, laita tohon. Mä menen sinne heittää hastiketta. Joo. Koska heittää se hastikkeet tohon ja sitten me poistetaan toi heitä tähänkin. Mä käyn oikein lisää hastiketta meille. Sitten kun se on se portaali, siellä saaks se tonne toisen portaan? Joo. Noin. Paina mä saisin sen mun toisen Paina portaan? vaan ihan vitusti hastikennappia, sitä lentelee kaikkialla. Mä laitan... Paina nyt sitä hastikennappia aluksi. Venä. Mulla on paineita. Hei, mä saat... Ei, mitä sä teet?! No mä sain ne ripulit tohon noin. No kun nyt pelei siihen hastikkeeseen. Sori, mun piti uhrata sut, mut noin hastikkeet ei tippunut. Vittu. Jätkä, mä saan tonne portaali. Eiku tonne. Joo, tonne. Saan. Saat vai? Sun vaan pitää rillata, okei? Ko? Noin, Ku Klux Klan. Nyt mulla on tuolla. Paina hastikkeet. No ei, kun se pitää... Läski! Paina hastikkeet! Vaikka tulee hastikkeet. Onhan! Sillalle menee hastikkeet. No se tippuu tonne ihan Afrikkaan. No hastikkeeseen. Onks tuolla alhaalla jotain hastikenappeja? Eikö tuolla ihan vitusti hastiketta? Mä sain tohon hastikkeen. Niin Paina. sait.